Niin siis tää on nyt tää mun kesän ensimmäinen melontaretki tänne Ounasjoen suistoon. Tai siis mähän tossa hullun lailla arvoin, että tulisinko mä tänne vai menisinkö mä tonne Kuolajokisuuhun, jotka on nämä mun perinteiset. Ja menisinkö mä vielä tonne korkeammalle tonne Putaille. Ja voi olla, että meen. Mulla on juotavaa mukana. Mutta siis virtauksethan on aivan hirvittävät. Vesi ei ole korkealla, mutta se on selvästi nousemassa. Se on aivan selvästi nousemassa. Joutsenia on paljon. Tossa justiin äsken mieliharmikseni niitä häiritsin. Sillä hän sitten lähtee kyllä kamalalla metelillä liikenteeseen, kun niitä häiritään. Ja kokeillaan nyt, mihin me tästä päästäisiin. Ja nyt oikein kauhean kauaksi tonne alas menisi. Tuo on kuitenkin tuo päävirrassa sen verran kova virtaus. Mutta mennään nyt näin. Mutta ei täällä nyt sellaista tulvaa ole, mikä normaalisti on, että tuossa noi saarekkeet, niin nehän on hurjimpina vuosina, niin täällähän saa mennä tosta niinku tonne ja tonne ja tonne ja nyt mennään vaan näin. On tämmöstä nämä kanavat, jotka täällä nyt on kesälläkin normaalisti matalallakin vedellä jonkinlaisesti niin kuin liikuttavissa. Lintuja on paljon. Aikamoinen tirskutus on. Saisi olla joku semmonen kalusto, että niitä voisi vähän tallennella. Paitsi että kyllä ne tonne mielensopukoihin. Katoppa, siitäkin lähti iso taveja. Ei kun. Joo. Mitäs noita nyt täällä noin paljon? Pieniä sorsalintuja. Kyllä ne oli takapäin näin. En nähnyt oikein, kun nyt oli monta. Mutta semmonen niinku tosi hyvä fiilinki, kun nyt vihdoin ja viimein sain sitten irti. Kajakkihan on kulkenut jo pian viikon tuo auton katolla. Siis kulkenut jo niin paljon, että telinekin oli siirtynyt ja oli vähän ongelmia tuossa alaslaskussa. Niitä pitää aina vähän korjailla, kun ne ei oikein pidä ne lukitukset. Siis ei kyllä ne muuten pitää, se kajakki kyllä pysyy siellä, mutta ja ne telinekin pysyy siellä, mutta ne niistä kaiteista löysää ja sitten ne siirtyy ja sitten niiden laskutelineiden, eli kun siinähän on semmoiset alaslaskettavat, niin niiden ne lukitukset ei sitten toimi, jos se menee liian lähelle sitä auton kylkeä. Kyllä niin kuin kaikille vuodenajoille on aina keksittävä jotain. Ja onhan se tää avovesikausi tätä meikäläisellä, että vesillä niin paljon kuin mahdollista. Jos ei melomassa, niin sitten kalassa. Joka siis tarkoittaa nyt taas sitä, että kuulukohan kameralla? Kamala lintuparvi lähti tuolta edestä. Siinä oli varmaan 50 lintua. Nyt en kyllä osaa hahmottaa, mitä ne on. Niin pitää olla niinku tekemistä. Ja jos se on melomassa, niin sitten on kalalla ja oho, nyt mennään matalikolla. Ja jos se on kalalla ja melomassa, niin sitten on tekemässä näistä niitä kuvia, mitä täällä on. Ja filmejä, mitä on täällä kuvannut. Katoppa, mihin mä nyt ajaudun. Nyt mä ajaudun ihan oikealle matalalle. Eikä mun tästä pitää. Piti mennä tuolta.
Jäsenkos mä tossa? Tää on niin muuttunut taas, on aivan erilaisen näköisiä kaikki. Kokeillaan tuolla. Ja sitten jos en mä oon kalalla tekemässä filmiä tai en ole melomassa, niin kyllähän mä sitten saatan kyllä istua sohvan kulmassa ja olla tekemättä ihan yhtään mitään. Mutta vähemmän kesällä olla tekemättä kuin talvella. Talvella tulee olemaan oltua paljon enemmän sillä lailla sohvan kulmassa. Nyt tää on vähän paha paikka, kun mä tuun tänne isolle väylälle, niin tässä käy sillä lailla, että se iskee toi virtaus tuolta mua päin. Haitanneeko se mitään? Ja onhan hieno. Eilen kävi vaan niin, että kaikki lähtövalmistelut meni ihan hukkaan. Oli kaikki laitettu todellakin valmiiksi. Ja minä vaan odottelin, että ilma vähän lämpiäisi. Se oli 10, 12, 14, 15 tai 14 taisi näyttää parvekkeen anturilta se mittari. Ja sitten kun mä olin niin kuin lähdössä, mitähän mä siinä touhusin välillä, niin kattoin ulos, niin hitsi vieköön, se oli vetänyt taivaan pilveen. Ja rupes sataan ja yhtäkkiä jähtyi 5 astetta. Niin jäi lähtemättä. Mutta me ollaan tässä. Ja tää on ihan hyvä. Olen itseeni tyytyväinen. Tai niin. Olen. Ja sitä koskaan tiedä. Mikä se on se tyytyväisyysaste. Mennäänpä tuohon risukon suojaan ja katsotaan, onko siinä vähän pienempi virtaus tuossa ihan rantassa. Siis normaali kevättulvassa, niin tostahan mentäis näitten risukoitten läpi, että kajahtaisi. Mutta nyt ei oo mitään asiaa. Se on niinku mielenkiintoinen juttu, että kaverin kanssa tuossa aamulla juteltiin puhelimessa, että mitä tapahtuu, jos tulee tosi lämpöaalto ja vesisadetta tonne Ruotsin puolen tuntureille ja mahdollisesti sitten se ulottuu se lämpö, niin kuin todennäköisesti sitten ulottuukin, niin tonne käsivarteen. No, sehän ei nyt näy täällä sitten niin voimakkaana. Ehkä se näkyy niin kuin Ounasjoen virtaamassa. Mutta ei tietysti Kemijoen virtaamassa. Mutta tässä Ounasjoella se sit varmaan näkyisi. Mutta niin se mikä sitten tulisi sieltä ylämaista Muoniojokea ja Torniojokea pitkin tai Torniojärveltä ja sit sieltä Lätäseno Kilpisjärvi akselilta, niin kyllä siinä voi olla, että torniolaiset vielä saavat kesäkuun tulvansa. Onhan se aikaisemminkin niin käynyt. Mutta täällä nyt ei tule kyllä tänä vuonna tarvitse kenenkään kantaa hiekkasäkkejä talon sokkeleille. Niin kuin tässä takavuosina on joutunut tekemään. Tuossa esimerkiksi justiin toi Vitikan pää, joka tuossa on toisella puolella, niin siinähän on monta metriä penkkaa näkyvissä. Siitähän on joskus mennyt hurjina aikoina vedet ylittää. Ja takana oleva Kittiläntie, niin tuosta Mäntyvitikan kohdalta, niin sehän on ollut siitä vesi mennyt sinne pellolle yli.
Mutta sitä mä nyt tässä pohdin, että lähdenkö mä survoon tonne. Noin tonne Putaille. Mieli tekis. Sä meinasit, että tulee kesä. Tulee nyt pakko. Mä olin ensimmäisen katiskan tuolla, kun Helsingin rannalla, että saisi kaatua selälle, ne ei annettu veneen. Mutta kyllä muuten ensimmäisen kerran niin tuntuu, että aurinko oikein lämmittää tuossa, kun on tyynissä paikoissa. Joo, ei mitään. Hyvää kesän odotusta.
Tulipa hyvä mieli, kun kiersin pienen lenkin ja katselin. Onhan nämä niin erilaisia nämä maisemat eri vuoden aikoina. Että vaikka samaa lenkkiä, samoja paikkoja pyöriskelee, niin siitä huolimatta nämä on aina näkemisen arvoisia ja kokemisen arvoisia. Tänään siellä oli paljon lintuja tietysti. Ne on kovin aktiivisia nyt. Tää on vähän semmonen vuoden aika. Luonto on hissunkin sun heräilemässä. Siis myöskin toi kasviluonto. Mutta hitaasti. Kylmäähän se on ollut. Mutta että tästä mennään kohti kesää ja lämpimiä. Tää oli oikeastaan semmonen reisu, että tuolla kun lähdin liikenteeseen ja meloin siinä isolla väylällä ja siitä sitten käännyin tonne Putaille, niin tuntui jopa, että on lämmin. Semmonen mukava kesäinen lämpö. Nyt se on nostanut tuulta pikkusen. Se on ilmeisesti tommonen lounatuuli. Ei ihan etelässä, mutta ei lännelläkään. Tai siis enemmän etelässä kuin lounaassa. Et se on jossain siinä. Se on varmaan käynyt etelässä, koska se oli äsken niin lämmintä toi oleminen. Kaveri sanoi kyllä mulle tässä yhdessä puhelinkeskustelussa, että kun se etelästäkin käy pohjatuuli, niin pohjoistuuli, niin sekin on kylmää. Mä en oikein kyllä mennyt jakeluun, että mitä se sillä tarkoittaa. No niin, nyt se taas tyyntyy. Se on jännä juttu. Se on heti kun tuo aurinko tulee tuosta pilven alta, pilven takaa näkyviin, niin se alkaa Joo, ei mitään. Jos mä teen tästä YouTube-filmin, en minä siitä tykkää pahaa, jos siitä tykätään. Tai niin kuin ne sanoo niin hienosti, kun tehdään YouTube-filmejä oikeasti, niin ne houkuttelee sillä että otathan kanavan seurantaan. Ja tykkää, peukuta. Tää on varmaan ensimmäinen kerta, kun mä näiden vuosien aikana niin kuin kehotan. Tuli sellainen fiilinki, että on ihan mukava. Eihän näitä kajakkien melontoja oikeastaan siellä YouTubessa juurikaan katsota. Että ne on tommosia muutaman 10 katsojan juttuja. Että niin, ei liiemmälti.
Eikä ole kyllä niin itsellenihän mä näitä teen. Mutta jos joku innostuu niin kuin melonnasta tämän takia ja tästä vesiliikkumisesta, niin se on niin hieno juttu. Rovaniemihän on aikamoinen ykköspaikka. Paikkoja ja vaihtoehtoja on vaikka kuinka paljon. Ei tästä tarvitse kauaksi mennä. Se on vähän sama juttu kuin siinä kalastuksessakin, että aikanaan kun menin tuonne Metsähallitukseen ostaa lupia ja kyselin sitten tältä kalastusasioita hoitaneelta Partaselta, että mitähän mun nyt sitten kannattaa ottaa, niin se sanoi, että ota toi Länsi-Lapin lupa, tai se mikä se nyt siihen aikaan oli, niin kuin se nykyään on Länsi-Lapin aluelupa. Mä että no riittääköhän se, että onkohan siinä keltä. Kyllä siinä niin kuin yhdelle miehelle riittää elinmittaiseksi vesiä, jos niin kuin haluaa kaikki koluta läpi. Ja sen olen nyt sitten saanut tämän, mitähän siitä on nyt aikaa, nippanappa 40 vuotta, kun mä sen kanssa juttelin siitä asiasta. Eli kun tämä keskustelu on käyty. Että kyllä näitä on melontavesiä ja on kalavesiä viimeisen päälle. Taisin jo niin kuin pyytää sitä peukutusta.